these cookies are amazing! Put that cookie down! No niin, terve taas kaikki rakkaat katsojat ja tervetuloa Ossin leffa-arkisto kanavalle ja paluu tänne vaatehuoneeseen. Jälleen kerran joudutaan kuvaamaan videostia täällä. No, pidemmittä puheitta, haluan toivottaa kaikille hyvää joulukuun 20. päivää. Ja lähdetäänkin katselemaan, että mitä luukusta 20 löytyy. Itse asiassa ennen sitä me mennään totta kai meidän tämän videon elokuvasuositukseen. Meikäläinenhän jo referoi tätä kyseistä ja tämän luukun elokuvaa tuossa introssa. Eli isäni on turbomies, alkuperäiseltä nimeltään Jingle All The Way. Eli tässä olisi nyt sitä semmoista Schwarzenegger-komedia-elokuvaa Schwarzenegger-komedia-elokuvien ystäville. Tämähän on erittäin tämmönen klassinen, hauska jouluelokuva, jossa sitten Arnold Schwarzenegger näyttelee tällaista kiireistä isäukkoa, jonka tulisi sitten ostaa hänen pojalleen, eli Jake Lloydille, a.k.a. Anakin Skywalkerille, tällainen turbomiesnukke. Kuitenkin sitten tämä kiireinen isähahmo tässä sitten, Mr. Schwarzenegger, no kiireissään unohtaa ostaa tämän nuken ajoissa ja yrittää lähteä sitten jouluaattona, vai oliko se nyt aatonaattona sitten, metsästämään tätä kyseistä nukkea. No tietysti kaikista kaupoista tämä nukkehan on jo loppuun myyty, eihän sitä enää saa mistään. No tämä ajaa sitten tämän perheen isän sitten kaiken maailman kommelluksiin ja erilaisiin tilanteisiin. Siihen kylkeen sitten valitettavasti takertuu takiaisen lailla mukaan Sinbadin näyttelemä tällainen postelioni. Oikeasti siis se on vaan rasittava hahmo. Kuitenkin tätä lelun jahtausoperaatiota mutkistuttaa se, että vaimollehan tästä ei voi kertoa, että hän on unohtanut ostaa tämän lelun. Ja samaan aikaan sitten Phil Hartmanin näyttelemä, inhottava, iljettävä sinkku naapuriukko yrittää sitten vokotella tätä arskan vaimoa kotona ja aina, no, joka raossa ja välissä, kun mahdollisuuden siihen saa. Eli erittäin stressaava joulun alustelu Arnoldilla tässä elokuvassa on. Jos et ole katsonut tuota elokuvaa, niin katsele ihmeessä. Monet sitä aina puhuvat, että arska komediat on jotenkin kamalan huonoja. Itse asiassa olen sitä mieltä, että tuo on hyvä esimerkki, tuo Jingle All The Way, siitä, että oikeastaan se on komedia, missä on vain lisänä Arnold Schwarzenegger. Sitä komediaa ei ole rakennettu Arnoldin ympärille, vaan Arnold on liitetty siihen ikään kuin mukaan. Eli tämmöiset niin sanotut paskat komedialeffat tai komedialeffat, missä Arnold Schwarzenegger on, niin koittakaa nähdä ne enemmän sillä tavalla, että okei, se on komediaelokuva, mihin on tuotu plussana Arnold Schwarzenegger. Ja nyt kun me mennään tuohon meidän luukkuun 20, niin itse asiassa tämä on kyllä ihan sattumaa, mutta Phil Hartmanista ei päästä siltikään eroon, vaan meillä on luukussa 20 Simpsonien ensimmäinen tuotantokausi. 2,5 euron hintaa lähti oikein hyvä kuntoisena tuolta Fidan lähetystorilta. Siellä oli itse asiassa kaksikin kappaletta ja molemmat olivat hyvin todella hyväkuntoisia, ja voin sanoa, että tätä ykköstuottaria ei kyllä löydy ainakaan, no, tässä kunnossa hirveästi mistään, niin kuin tähän hintaan ainakaan, että kyllä väittäisin, että Huutonetissä tätä 3-levy-boksia myydään melkoisen paljon kalliimmalla kuin 2,50. En toki ole täysin satavarma asiasta, mutta näin itse luulisin. No, Phil Hartman hän on ääninäytellyt Simpsoneissa, joten no, jos joku kaipasi tähän keräilykalenterin videosarjaan Phil Hartmania, niin tässä sitä on sitten, että katseli ihmeessä Jingle All The Way ja katseli vaikka Simpsoneita. Itsellä on paljon Simpsoneita irtolevyinä. Itse keräilin niitä joskus, mutta jostain syystä nuorempana heitin sitten niitä bokseja aina pois. Älkää kysykö miksi, en tiedä. Se on ollut jotain nuoruuden tyhmyyttä, mitä en itsekään osaa nykypäivänä selittää, mutta olen nyt sitten pikkuhiljaa alkanut näitä Simpsonin bokseja keräilemään. Jos niitä jostain löytyy, niin ostanut sitten aina. Mutta se on hyvä aloittaa tällä erittäin hyväkuntoisella ykköstuottarilla. Tietysti itse sisältö, eli nuo, no, ensimmäisen tuotantokauden jaksot, onko tässä 13 jaksoa ainoastaan, eli tämä on lyhkäisin Simpsonin tuottari. Ja no,
Niin, ne jaksot ole niin hyviä, että sanotaan, että ehkä kolmas tuotantokausi on sitten sellainen, missä Simpsonit niin kuin oikeasti otti siivet alleen ja lähti nousujohteeseen. Mutta siinä on aina oma viehätyksensä katsoa jotain sarjaa tai jonkun pitkäkestoisen sarjan niitä alkupään jaksoja. Se on hyvin... No se on, siinä on jotain. Tämä ensimmäinen tuotantokausihan alkaa heti tämmöisellä erittäin jouluisella jaksolla, missä he sitten itse asiassa saavat tuon heidän koiran, eli Santa's Little Helperin. Eli no, tämä nyt ei varsinaisesti ollut tässä videolla mikään suositus, mutta hei, pistäkää ihmeessä alkupään Simpsoneita katseluun. Sanotaan, että Simpsonit-sarja on oikeastaan hyvä siitä kolmannesta tuottarista johonkin sinne ehkä 15 tuottariin. Uusimmat Simpsonit-tuottarit, ne eivät ole kamalan hyviä enää. Mutta joka tapauksessa itse olen tyytyväinen, että tämän löysin nyt sitten kokoelmiini. Pistäkää ihmeessä kommenttia, että löytyykö teiltä tämä alkuperäinen ykköstuottari ja missä kunnossa. Ja jos haluatte jotain hintatutkimusta tehdä, niin toki voitte heittää sinne kommenttia, että maksoinko mä tästä liikaa. No, en usko, että maksoin liikaa ainakaan tästä, mutta nyt olen tyytyväinen, että se minulta löytyy. Ja laitankin sen tuonne hyllyyn. Kiitos kaikille katselijoille ja me näemme seuraavan videon parissa.